viides lähtö on perinteikässä Tavaras-Tjärnän muistoa ja pylonin lähtö 5-vuotiaille Suomen hevosille ryhmään jo. Toto 76 avauskohde poissa numero 2 perusliksa ja 4 likserä. Auton taakse numero 1 sähköäijä, 3 huima lento, 5 Turelius, 6 Viksus, 7 Myllyn Vili ja 8 Larsman. Lähtöauto liikkeelle starttiin runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Lähtölaukka suursuosikin numero 6 Viksus, samalla haparoi 7 Myllyn Vili ja laukkaa myös numero 5 Turelius ja 8 Larsman hyvin liikkeelle hakee kärkipaikan, kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 3 huima lento seuraa johtavaa, sitten 1 sähköäijä sisärataa kolmantena ja Larsman lähtee heti viemään vauhdilla, johtaa jo runsalla 20 metrillä, kun hetken kuluttua kaarutaan etusuoralle. 5 Turelius tulee toista rataa ensimmäisenä pääporukassa, 7 Myllyn Vili sisärataa seuraavana ja pääporukkaa tavoittaa myös 6 Viksus. Etusuoraa tullaan ja 8 Larsman johtaa ja vetää vauhdilla ja vetää avauspuolikkaan väliajaksi 20,0. Kovaa on menty. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 3 huima lento on jäänyt se vajaat parikymmentä metriä. 5 Turelius etenee vahvasti toista rataa pitkin, takanaan 6 Viksus. 1 sähköä ja 3 sisällä, 4 sisärataa 7 Myllyn Vili. Tallikaarteesta on Tavaras-Tjärnän muistoa, jossa runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja 8 Larsman on pitänyt hyvää vauhtia. Lähtö on laukannut 5 Turelius ja pahemmin laukannut 6 Viksus tulevat toista rataa. Johtamana tuntumaan on edennyt 3 huima lento sisärataa pitkin. Pitkin 1 sähköä ja 3 sisällä ja 7 Myllyn Vili. Sillä on seuraamisvaikeutta pääporukka ja kärjestä laukkaa 8 Larsman. Näin paljon laukkaa tämän vuoden Tavaras-Tjärnän muistoa, jossa mennään takasuoraan ja tonni mennään aikaan 23.02 toinen puolikas ja siellä on päässyt pujottelemaan 6 Viksus nyt välistä ja hakee kärkipaikan, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy. Se jäi paljon, otti muut kiinni kovan savauksessa ja on nyt kärjessä. 5 Turelius heittää sille haastetta, sitten 3 huima lento seuraa johtavaa ja 1 sähköä ei ole nostanut toiseen ulos. 300 metriä matkaa maaliin, 6 Viksus johtaa. 5 Turelius jää siitä metriltä, kun Viksus lyö kaasun pohjaan. Se johtaa jo 10 metrillä muita ja 1 sähköäijä kääntää siellä kolmannelle kiriin, mutta 6 Viksus johtaa. Johtaa selvästi, tekee hurjaa esitystä lähtölaukkansa jälkeen ja on lopulta ylivoimainen vielä. 100 metriä matkaa maaliin ja 6 Viksus johtaa selvästi. Hyvin tulee 1 sähköäijä ja kiri. Kakkoseksi 3 huimalento. Kolmantena mikä esitys? 6 Viksus ja Janne Soronen. Viimeiset 500 metriä 24.0. Ja lähdössä hylättiin pitkän laukan vuoksi numero 8 Larsman. Lähdön 6 esittelyyn tästä hetkestä 10 minuuttia defileering on Tiomi Nöötter. Ja lähdön voittaja on numero 6 Viksus tuloksella 23,5.
Tulojärjestys viidennessä lähdössä on 6 Vixus, 1 Sähköäijä, 3 Huimalento, 6 Etre, Orangefeldy Mall, Lop 5. Vixuksen kasvattajat ovat Anna-Kaisa Tenhunen ja Juha-Mattis Molander. Talli Tosi Vixut omistaa Katja Melko Valmintaa, ohjissa Janne Soronen. Ja Tavas Tjärnan muistoajon kunniaksi Pylonin lahjoittama loimi Vixuksen ylle. 23-5 on voittotulos ja seremoniapaikalla voittajaa ovat onnittelemassa Pylonista Marttiina ja Petra, Vermon hallituksen jäsenet Jouni Monto ja Matti Karlsson sekä Vermonton toimitusjohtaja Pia Blom Johansson. Ja tiedoksi tallialueelle lähdön 6 esittelyyn 7 minuuttia. Ja Vixuksen hoitaja on Anne-Mari Kaattari. Vuoden 2018 Tavastianan muistoajan parhaasta ei jäänyt epäselvyyttä. Se on tässä esittäytymään saapuva pahan lähtölaukan jälkeen. Kaikki kiertänyt 5-vuotis S Vixus, Katja Melkko ja Janne Soronen. 23,5 tuloksella tänään Vixus oli muita parempi. Ja täällä talli Tosi Vixu ja myöskin edustettuna seremonia paikalla. Ja otetaan sieltä Janne ja Katja onniteltavaksi ja jututettavaksi. Siinä on kuohuvaakin luvassa. Käydään Janne niin päin, että näyt sekä kameralle että näyt yleisölle, eli suurin piirtein näin. Onneksi olkoon. Paljon kiitoksia. Mutta olipahan lähtö. No joo, pieni lähtö, mutta tapahtumia riitti. Miltä hevonen tuntui auton takana ennen sitä laukkaa? Täysin normaalille ja ei siinä niinku ollut mitään ihmeellistä, että koitettiin vaan lähteä varman päälle sitä matkaa, mutta se jotain se säikähti, että just Katille sanoi, että täytyy jatkossa tukkia vähän enemmän korvia siltä, niin vältytään näiltä jatkossa. 4 kilpailua tänä vuonna, 2 lähtölaukkaa. Onko se ihan sattumaa? No kyllä se on sillä tavalla, että tietenkin molemmissa on ollut vähän paussia alla ja toisissa vähän enemmän ja toisissa vähän vähemmän. Että ehkä siltä olisi pitänyt ajaa vähän paineita pois ennen lähtöä, mutta ei siinä muuta semmoista innokkuutta. No Rovaniemellä jo nähtiin, että se lähtölaukkakaan ei Vixukselta voiton toiveita vie. Mitä itse ajattelit ensimmäisessä kurvissa? No siinä vaiheessa, kun se puotti raville, niin oli aika luottavainen, että eiköhän me vielä keretä. Ja sitten kun siinä turvallisuuden selässä oltiin ja tallikaarteessa ja näin, niin tuntui, että vaan joku haaveri voi viedä enää voiton. Mutta sitten vielä tuli siinä monenlaista Larsmannin laukkas ja siinä vähän turvallisuuskin ehkä häiriintyi ja kampes ulos ja päästiin siitä sitten sisäpuolelta ohi, mutta ei siinä. Kyllä me ekana olisi oltu maalissa, vaikka olisi kierrellyt mitä kautta. No niin, mites maalisuora? Oliko hevonen edes väsynyt? No ei se väsynyt ollut ollenkaan, mutta takasuoralla heti kun se keulaan pääsi, niin se nosti vaan korvia pystyyn ja katteli, että vieläkö juostaa ja tuleeko sieltä ketään muita. Mutta sitten kun korvat avasi ja näin, niin kyllä se taas innostui sitten menemään. Taisi tuo kesällä sanoa, että jos oikein tarvitsisi, niin Vixus pystyisi jopa 19 alkuiseen tulokseen maililla. Ja viimeiset 1400 tänään 21.7, miltä se kuulostaa? No ja vielä kaiken lisäksi todella helposti, että kyllä se mailin pystyy alle 20 reilustikin menemään. Mutta kausi päättyy tähän. No näin ei ollut puhetta, että siinä oli taas niin pitkä väli ennen kuin on seuraavia lähtöjä ja tarvitsisi todennäköisesti hokkikenkää ja näin, niin säästellään varsaa ja ajellaan ensi vuonna, että 99% varmuudella näin. Selvä, ja ensi vuonna onko edelleen se kuninkuuskilpailu tähtäimessä Lahden Jokimaalla? No ei sitä mun mielestä ainakaan ole mitään syytä tullut, miksi sitä tarvitsisi niin kuin luopua siitä suunnitelmasta, mutta ehkä se enemmän on ensi vuonna vielä semmoista, jos sinne mukaan päästään ja näin, niin semmoista rutiinihankkimista ja opintomatkaa enemmän meille, mutta
mutta eikä se nyt ihan mahdotonta, vaikka siellä vähän pärjäisikin, mutta sinne on vielä pitkä matka ja monenlaista voi sattua vielä tässä, mutta kyllä siellä lahjat riittää sinne. Olette Vermo ennenkin valloittaneet eri hevosilla, muistetaan Elian Webb ja Derby ja nyt sitten Viksus tulee voittamaan Tavastianen. Muistaen, teillä on huippuhevosia koko ajan. Mikä tässä on tässä teidän tiimissä se salaisuus? Miten talliin saadaan näin loistavia yksilöitä? No ehkä suurin syy on ollut, että on ollut hyvää tuuria, että on sattunut tämmöisiä yksilöitä, että tietenkin siihen vähän pystyy siihen todennäköisyyteen vaikuttaa, mutta tarvii olla vielä kovasti tuuria matkassa. Ei se nyt kyllä ihan sillä taida selittyä. No aika pitkälle jo. Sanoo Janne Soronen ja väittää, että tuurilla ne laivatkin seilaa joka tapauksessa. Onneksi olkoon Viksus Tavastianen muistoajon voittaja ja mies pohjoisesta on sen ohjastaja. Esittelyyn 2 minuuttia defileering om 2 minuutter. Ja Katjalta vielä nopea kommentti. Mitä ajattelit lähtölaukon jälkeen? No kyllähän se säikäytti taas. Mutta antoi raville, eikä jäänyt liikaa. No tietenkin pieni lähtö on tuommoisessa tapauksessa etu, että kyllähän mä hevoseen luotin ja tiesin, että on kunnossa, mutta eihän se nyt helpomman kautta noin mene. Terveystilanne Viksuksella, onko se nyt niin hyvä kuin se olla voi vai onko siellä jotain viilattavaa vielä? No tietenkin se on niin nuori vielä, että voimaa ja nopeutta tulee sitten lisää, mutta kaikki on ihan ok nyt ja toivotaan, että olisi 10 vuotta kilpailuikää ja terveyttä. Vielä jäljellä ainakin. Ei muuta kuin tähtään kohti Jokimaata ja ensi kesää. Kiitos Katja ja onneksi olkoon. Kiitos paljon. Esittelyyn 1 minuutti, defileering om 1 minuut. Tätä tulos 5. lähdöstä voittaja kerroin 1.29, sijakertoimet 1.12, 1.53.